Tervetuloa Uniliiton Nukutaan podcast-jakson pariin. Tänään meillä on jaksossa aiheena unettomuus. Mä olen Johanna Kivinen ja mulla on täällä vieraana ja asiantuntijana Markku Partinen. Tervetuloa tähän jaksoon. Kerrotko Markku jotain vähän itsestäsi ja sun asiantuntijataustasta tähän aiheeseen liittyen? Joo, mä oon siis Markku Partinen, mä oon neurologian erikoislääkäridosentti. Mulla on professori arvonimi, mä oon unettomuuden kanssa ja unihäiriöiden kanssa toiminut hyvin pitkä, yli 30 vuotta. Oon ollut perustamassa Suomen unitutkimusseuraa ja myöskin Uniliiton perustajajäseniä. Ja kansainvälisesti myöskin aika tunnettu, että mä oon ollut muun muassa koko maailman unilääketieteen yhdistyksen presidenttinä. Ja tutkinut paljon unettomuutta ja edelleen tutkin unettomuutta ja hoidan myöskin unettomuudesta kärsiviä potilaita. Joo, meillä on vahvaa asiantuntemusta siis täällä paikalla tänään tässä jaksossa. Jos mennään ihan suoraan asiaan, niin aloitetaan semmoisen, että mitä unettomuudella tarkoitetaan? Joo, unettomuus on yleisin unihäiriö tai uniongelma. Unettomuusoire on tietysti ensimmäinen, että kun puhutaan, että kärsin unettomuudesta, niin puhutaan unettomuusoireesta ja heti pitää todeta, että jokainen ihminen kärsii joskus unettomuusoireesta, eli tilapäisestä unettomuudesta. Se on ihan kuuluu normaaliin elämään. Unettomuus tarkoittaa vaikeutta nukahtaa, vaikeutta pysyä unessa, yöllistä poikkeavaa heräilyä tai sitten sitä, että herätään liian aikaisin aamulla eikä pystytä nukahtamaan enää uudestaan. Ja edelleen unettomuus voidaan kokea sillä tavalla, että on nukkunut yöllä, mutta herää aamulla erittäin väsyneenä. Toisin sanoen, että se uni ei ole virkistävää. Uusien diagnostisten kriteerien mukaan me puhutaan varsinaisesta unettomuudesta tai unettomuushäiriöstä silloin, jos sitä esiintyy vähintään 3 yönä viikossa. Lähinnä se, että sanotaan viikolla perjantai, lauantai-sunnuntai-yönä tai lauantai- ja sunnuntain ja sunnuntai-maanantain välisenä yönä voi olla unettomuutta, niin se ei vielä tarvita, että olisi sairausasteista unettomuutta. Ja sitten vielä tuohon unettomuuteen pitää sanoa sen niin kuin kesto, eli jos unettomuus on kestänyt yli kuukauden tai yli 3 kuukautta, niin puhutaan unettomuushäiriöstä. Ja unettomuushäiriö on sitten jo periaatteessa, niin kuin voidaan puhua unettomuussairaudesta, että se on sitten jo sairausasteista unettomuutta. Joo. Kuinka laajasta asiasta me puhutaan, jos ajatellaan ihan niin kuin Suomen tasolla ja miten Suomi vertautuu sitten kansainvälisesti, kun puhutaan ihan tämmöisestä diagnosoidusta unettomuudesta? Joo, jos puhutaan diagnosoidusta unettomuudesta, unettomuushäiriöstä, niin keskimäärin noin 10% suomalaisista kärsii sitä, eli 500 000–500 000 kärsii pitkäkestoisesta unettomuudesta tai unettomuushäiriöstä. Se on tavattoman yleistä, että kun on katsottu esimerkiksi terveyskeskuslääkärin vastaanotolla käyvistä potilaista, niin yli puolella on unettomuutta siinä mukana. Useinhan he ottaa sen sitten viimeisenä asianaan esille, mutta se on tavattoman yleistä ja aiheuttaa merkittäviä ongelmia paitsi ihmiselle itselleen, niin tietysti myöskin koko terveydenhuoltojärjestelmälle. Joo, puhutaan siis aika laajasta joukosta ihmisiä, jotka kärsii unettomuudesta. Kyllä. Mikä olisi sitten sellainen niin kuin merkki tämän unettomuuden kanssa, että nyt niin kuin kannattaa lähteä lääkäriin eikä jäädä sinne kotiin niin kuin kärvistelemään? Joo, eli nyt kuten sanottu, niin tilapäinen unettomuus kuuluu osana terveeseen elämään. Että jos joku omainen kuolee tai on joku elämänmuutos, YT-neuvottelut tulossa ja on kuullut huhuja, että tulisi irtisanotuksi, on joku parisuhdekriisi, niin silloin on oikeastaan tervettä, että nukkuu huonosti. Jos unettomuushäiriö jatkuu, vaikka tämmöinen kriisitilanne on jo ratkennut, niin silloin kannattaa kyllä hakeutua selvityksiin, että mistä se johtuu. Ja periaatteessa voisi ajatella se, että jos unettomuus ei ole korjaantunut, sanotaan noin viikon sisällä suunnilleen, niin kyllä silloinkin kannattaa hakeutua jonnekin ja
asiantuntijan, sairaanhoitajan, terveydenhoitajan juttu sille, tai käydä terveyskeskuksessa sairaanhoitajan juttu sille, että mistäköhän voisi olla kyse, ja lähtee vähän sitä sitten yhdessä pohtimaan. Joo. Onko se ihan se oma työterveys tai oma terveysasema se ensisijainen kontakti? Joo. Kyllä mä näin sanoisin, että työterveyshuollossa terveydenhoitaja, terveyskeskuksessa sairaanhoitaja olisi niitä ensisijaisia paikkoja. Tai sitten hakeutuu mahdollisesti jollekin yksityiselle lääkäriasemalle myöskin. Ja sielläkin on sitten usein joku sairaanhoitaja tai univalmentajia tai jotenkin muita, joiden puoleen voi kääntyä. On myöskin netissä oma hoitopolkuja, mistä voi hakea apua. Esimerkiksi Terveyskylässä esimerkiksi on semmoisia paikkoja, mistä saa lisätietoa siinä tunnettomuudesta, ja ne toimii aika kivasti. Joo. Mistä tämä johtuu, että tämä unettomuus on näin laaja haaste meillä, että noinkin moni siitä kärsii? Joo, unettomuudesta kärsii kyllä monia, ja unettomuuden yleisimpinä syynähän on ahdistuneisuus ja stressi, mikä voi sitten johtua monesta syystä. Nythän me eletään parasta aikaa myöskin covid-aikaa, ja me ollaan sitäkin tutkittu, ja nyt covid-aikana unettomuus on myöskin selvästi lisääntynyt. Osittain liittyen siihen, että on joillakin, että on sairastanut covidin, ja sitten siitä jää unettomuutta jäljelle, mutta myöskin tämä covid-tilanne, eristykset ja kaikki rajoitukset, mitä on ollut, niin se aiheuttaa ahdistuneisuutta, ja myöskin voi aiheuttaa taloudellisia huolia, joka sitten aiheuttaa sitä unettomuutta. Että kyllä se, sanotaan, stressi ja ahdistuneisuus, niin ne on siellä taustalla ne kaikkein tärkeimmät tekijät. Joo. No miten sitten tämä hoitopolku ikään kuin etenään, saatellaan, että toteaa, että nyt tämä ei niin kuin mene, tämä unettomuus ohi ja hakeutuu sinne terveyskeskukseen, niin mitä sitten niin kuin alkaa tapahtumaan ja mitä ehkä pitäisi tapahtua, mitä olisi hyvä huomioida, voiko sinne itse jotenkin olla valppaana? Joo, no nyt paha kysymys. Eli periaatteessa niin se pitäisi olla sillä tavalla, että lähdetään siitä, että tilapäinen unettomuus kuuluu terveeseen elämään. Mutta se pitää prosessoida, pitäisi niin kuin ymmärtää, että miksi minä nyt kärsin unettomuudesta. Unettomuudessa lääkkeettömillä menetelmillä saavutetaan keskimäärin paremmat tulokset kuin lääkkeiden avulla. Siitä huolimatta tietysti voi olla niin hankala unettomuutta, että kerta kaikkiaan pää tuntuu räjähtävän, ja silloin on ihan paikallaan tilapäisesti turvautua johonkin unta tuottavaan lääkeaineeseen, ja lääkkeitä tietysti kirjoittaa sitten lääkäri. Mutta nyt meillä on Suomessa paljon vielä parantamisen varaa sen suhteen, että kun ihminen hakeutuu terveyskeskukseen, ja jos sitten mainitsee siitä terveyskeskuslääkärille tai työterveyslääkärille, niin vieläkin ehkä turhan helposti siitä irtoaa sitten se unilääkeresepti ilman, että lähdetään sitten samalla pohtimaan, että mistä se johtuu, se tekemään pitkäaikaisempaa suunnitelmaa. Koska jos ihminen alkaa käyttää unilääkkeitä ilman, että pohtii sen unettomuuden syitä, niin se voi itse asiassa johtaa unettomuuden pitkittymiseen. Ja silloin nimenomaan kehittyy se pitkittynyt unettomuushäiriö, jonka hoito on sitten jo heti vaikeampaa kuin tuoreen unettomuuden hoito. Joo. Onko tässä kysehän sellaista klassisesta näkökulmasta, että hoidetaan niin kuin oiretta, mutta ei sitä syytä? Joo, kyllä, just näin. Eli unettomuus on häiriö, sairaus, niin kuin mikä tahansa muukin. Että jos on voimakasta päänsärkyä, niin aika harvalle tulisi mieleen, että syödään vaan nyt kipulääkettä koko ajan, eikä missään vaiheessa tutkita tai haita syyt, että miksi mulla on päänsärky, että onko tämä nyt migreeniä vai jotain muuta. Jos mulla on vatsa hirveän kipeä, niin harvalle tulee mieleen, että syödään vaan jotakin kipulääkettä, vaan lähdetään selvittämään, että mistä se vatsakipu johtuu. Ja ihan samalla tavalla on unettomuudessakin, että onko siellä sitten ahdistuneisuutta, onko siellä masentuneisuutta, onko siellä kenties jotain elimellistä. Esimerkiksi uniapnea voi olla unettomuuden taustalla, monia eri syitä. Selvitetään se unettomuuden syy ja pyritään syynmukaiseen hoitoon. Se on se kaikkein järkevin tapa toimia. Joo. Jos ajatellaan niin kuin unettomuuden ennaltaehkäisyä ja ajatellaan, että on vaikka tämmöistä kriisiin liittyvää unettomuutta, niin onko siinä tärkeä olla jotenkin niin kuin reagoida siihen unettomuuteen tai jotenkin olla reagoimatta tai jotenkin niin kuin ennaltaehkäistä, että unettomuus ei kroonistuisi?
Tai milloin, miten tulisi niin kuin, ja missä tilanteessa reagoida? No nyt niin kuin sanottu, niin unettomuudelle on altistavia tekijöitä. Siellä on osittain periytyviä tekijöitä ja persoonallisuustekijöitä ja muita. Aika tyypillisesti unettomat ihmiset on, ne on useimmiten naisia kuin miehiä, voi olla kumpia tahansa. Tunnollisia ihmisiä, joiden pitää tehdä kaikkea, joita tekemättömät työt stressaa. Eli semmoinen tunnollisuus on yksi, mikä siinä, mikä niin kuin tulee niin kuin esille. Ja on helppo sanoa, ettei niin kuin stressaantuisi jostain semmoisesta, se on, koska ihmiset vaan stressaantuu. Mutta sitten unettomuutta voi ennaltaehkäistä sille, että yrittää pitää huolen omasta kunnostaan, fyysisestä kunnostaan, eli liikkua kuitenkin jonkin verran. Ravitsemuksella voidaan vaikuttaa jonkin verran se, että mitä syödään. Vältetään kahvinjuontia myöhään illalla ynnä muuta. Ehkä kaikkein tärkeintä olisi se, että jos on huolia, niin puhutaan niistä huolista jonkun toisen kanssa tai kirjoitetaan vaikka päiväkirjaa. Et ei mennä niin kuin huolten kanssa nukkumaan. Ja samalla tavalla kuin joskus voidaan sanoa, että jos on vaikka ajatukset herättää tai on riitaa tai jotakin muuta, niin se ei ole otollista. Eli sanotaan, että hyvä omatunto on paras tyynynalunen ja se, että pitäisi mennä nukkumaan sillä, että ei ole mitään rasittavia asioita. Jos seuraavana päivänä pitää tehdä jotakin tärkeää, niin kirjoitetaan se paperille ylös ja vaikka sitten laukun päälle. Eikä jäädä mennä nukkumaan sillä, että mietitään, että hei huomenna mun pitää sitten tehdä tätä. Joo, muista sitten tehdä tätä. Eli ei pohdita mitään. Jos illalla kotona on riitaa tai jotakin muuta, niin se pitäisi jollakin tavalla puhua, ja nyt tulee herkkään kohtaan, koska mies voi kyllä sanoa niin kuin naiselle, että hei nyt hyvä, sopiiko, että jatketaan huomenna tätä keskustelua ja käydään nyt nukkumaan. Jos tälleen sanoo naisille, mä luulen, että nainen vaan ärsyntyy siitä. Nainen haluaisi aina keskustella loppuun, ja sitten kun nainen taas haluaa keskustella ja keskustella, niin sehän taas ärsyttää helposti esimerkiksi miestä. Nämä on niin kuin helppo tällä tavalla sanoa, mutta tärkeää on se, että prosessoi sitä asiaa ja ei voi niin kuin yliarvioida tässä niin kuin läheisten ja omaisten ja ystävien merkitystä. Ja itse asiassa ystävät on tässä niitä kaikkein tärkeimpiä, koska jos ajatellaan, että vaikka kotona ei pystyisi puhumaan asioista, niin toivon mukaan olisi joku ystävä, kenelle voisi sitten soittaa ja puhua niistä asioista. Miten jos ajatellaan tällaista tutkimusnäkökulmaa, kun puhuttiin tuossa alussa vähän, että on niitä lääkkeettömiä hoitoja, niin onko tutkimusnäkökulmasta jotain sellaista hoitomenetelmää, mikä olisi tällä hetkellä ehkä sellainen, mistä olisi saatu parhaita tuloksia? No lääkkeettömistä hoitomenetelmistä on saatu tutkimuksia. Niitä on tehty myöskin satunnaistettuna sillä tavalla, että on otettu samanlaisesta unettomuushäiriöstä kärsiviä ihmisiä ja arvottu sitten toinen esimerkiksi lääkehoitoryhmään ja toiset sitten lääkkeettömiin hoitoryhmiin ja katsottu, miten unettomuushoidot korjaantuu ja todettu, että lääkkeettömillä menetelmillä saavutetaan parempi pitkäaikainen hoitotulos siihen unettomuuteen. Mutta sitten se riippuu taas, että mistä on kyse. Jos siellä on masentuneisuutta, niin silloin tietysti pitää hoitaa se masentuneisuus pois. Jos on ahdistuneisuutta, niin voidaan joskus käyttää jotakin ahdistuneisuuslääkettä siinä alkuvaiheessa. Tällä hetkellä tutkitaan erilaisia lääkkeettömiä hoitomenetelmiä ja uusimpina on nyt tietysti nämä digitaaliset menetelmät, eli netin välityksellä käytävät hoitojaksot ja sitten erilaiset ryhmähoitojaksot, näitä nyt tutkitaan. Ja silloin kun puhutaan tutkimuksesta, niin silloin näitä tietysti tehdään satunnaistettuna sillä, että arvotaan eri ryhmiin ja verrataan, että miten ne toimii. Ja se onkin ainoa tapa tietysti selvittää, että onko se sitten niin kuin tieteellisesti vaikuttavaa vai ei. Joo. No mitä sitten, jos ajatellaan, että mennään sinne terveyskeskukseen ja sitä unettomuutta lähdetään tutkimaan ja hoitamaan, niin miten se, niin kuin se hoitoprosessi etenee tai miten sitä unettomuutta voidaan niin kuin tutkia, jotta voidaan sitten diagnosoida, että mistä on kyse? No ensiksi tulee seulovat kyselylomakkeet, esimerkiksi mitä me käytetään nyt esimerkiksi tuolla terveystalolla Helsinki uniklinikassa, eli seulotaan niin kuin pahimmat unihäiriöt pois. Jos tulee epäily uniapneasta, niin sitten tietysti on syytä tehdä yöpolografia, joilla poissuljetaan hoitoa vaativa uniapnea. Joillakin potilailla tulee esille levottomia jalkojen oireyhtymää. Se voidaan kanssa muutamilla kysymyksillä
saadaan käsitystä, voisiko se olla tai ei. Jos tulee epäily levottomistialosta, niin lähdetään selvittämään sitä, hoidetaan se. Jos on uniapnea, mennään sille hoitopolulle. Jos sitten käy ilmi, että kyseessä on unettomuus, niin tehdään tarkempaa kartoitusta siitä, että mikä on sen vaikeusaste. Ja siihen on taas se niin sanottu ISI, insomnia severity -skaala. Katsotaan potilaan uskomuksia siihen uneen liittyen. Ja sitten tehdään hoitosuunnitelma, tehdään yhteiset tavoitteet, mihin pyritään, ja sitten lähdetään hoitoon. Ja tässä on vielä parantamisen varaa paljon. Eli nyt Suomessa koulutetaan sairaanhoitohenkilökuntaa ja terveydenhoitohenkilökuntaa unettomuuden lääkkeettömiin hoitoihin, mutta sitä koulutusta tarvitaan vielä tosi paljon. Et valitettavasti niin monessa terveyskeskuksessa ja myöskin monessa työterveyshuollon yksikössä niin ei ole vielä riittäviä resursseja siihen, että olisi hoitohenkilökuntaa, joka osaisi näitä menetelmiä. Meillä on olemassa niin sanottuja univalmentajia jo useammassa lääkäriasemaketjussakin. Univalmentaja pystyy tekemään paljon, mutta siitä seuraava askel eteenpäin pyramidissa on sitten unihoitajat. Ja unihoitajia meillä on toistaiseksi vielä aivan liian vähän. Joo. Mielenkiintoista informaatio. Me voitaisiin tässä kohtaa mennä, meillä on muutama yleisökysymys täällä, niin käydä vähän läpi, että mitä yleisö haluaa kysyä. Niin täällä olisi ihan ensimmäinen kysymys tällainen, että mikä on paras keino unirytmin aikaistamiseen? Joo, eli yleinen ongelma yhtenä unettomuuden syynä on niin sanottu viivästynyt unijakso, eli sisäinen kello jätättää pahasti verrattuna sosiaaliseen kelloon. Et kun ulkoinen kello näyttää kello 12 yöllä, niin sisäinen kello voi näyttää 8 illalla, eikä silloin vielä nukuta. Nyt kun lähdetään sitä kääntämään niin nimenomaan sinne aikaisempaan suuntaan, niin ensiksi yleensä kartoitetaan se, että kuinka monta tuntia ihminen tarvitsee unta, ja sitten lähdetään sitten pikkuhiljaa aikaistamaan sitä nukkumaan menoa, vaikka varttitunti kerrallaan tai puoli tuntia korkeintaan kerrallaan yleensä. Apuna käytetään usein melatoniinia illalla. Nyrkkisääntö on se, että aikuinen ottaa melatoniinia noin kello 9 illalla. Se on semmoinen aika hyvä nyrkkisääntö. Tarvittaessa siihen voidaan liittää aamulla kirkas valo, illalla sopivaan aikaan liikuntaa. Se on valitettavan vaikeaa joskus. Ja jos lähdetään aikaistamaan sitä unirytmiä, niin mä suosittelisin silloin ottamaan yhteyden univalmentajan tai unihoitajan, jos semmoinen vaan on löydettävissä. Ja kuten sanottu, niin monen työterveyshuollon kautta sellainen nykyisin löytyy, ja myöskin terveyskeskuksista voi kysyä tämmöistä apua, jolloin tämä unihoitaja, univalmentaja toimii eräänlaisena valmentajana ja on siinä sivulla ja sitten auttaa sen aikataulun niin kuin tekemisessä. Unirytmin aikaistaminen onnistuu usein, mutta se on myös usein valitettavan niin kuin pitkä niin kuin toimenpide. Joo. Ja seuraavana kysymyksenä olisi tällainen, että mikä neuvoksi, kun vaan herää liian aikaisin, liian varhain? Joo, no nyt se, että jos herää liian aikaisin, nyt tietysti jälleen pitää katsoa se, että mihin aikaan käy nukkumaan, mihin aikaan herää, että tuleeko oma luonnollinen unentarve kenties tyydytetyksi hyvin varhain. Eli jos ihminen käy nukkumaan kello 9 aikaa ja herää kello 3 aamuyöllä, niin siinä on 6 tuntia. Ja jos sattuu olemaan lyhytuninen, siis luonnollisen lyhytuninen, niin silloinhan se periaatteessa voi riittää. Mutta liian aikaiseen heräämiseen aamulla niin voi liittyä kanssa depressio. Se on aika tyypillinen masentuneisuuden syy. Ja sen takia niin jälleen voisi olla hyvä sitten konsultoida sairaanhoitajaa, terveydenhoitajaa, kenties lääkäriä. Itsekin voi tehdä jotakin masentuneisuuskyselyitä ja katsoa, että voisiko mulla olla masentuneisuutta, koska jos siellä on sitten takana depressio, niin silloin tietysti se vaatii tarvittaessa oikean lääkehoidon. Ja edelleen liian varhainen herääminen voi johtua vaikkapa siitä, että herää uniapneoihin. Ja silloin taas, jos semmoinen epäily tulee, niin sitten tietysti tehdään jälleen yöpolografia tai unipolografia, jolla
katsotaan, että onko siellä uniapnea tai ei, ja hoidetaan se. Eli jos jatkuvasti herää liian aikaisin aamulla ja syynä ei ole liian aikainen nukkumaan menoaika, niin se ehdottomasti kannattaa selvittää, koska siinä se ei ole pelkästään stressiä. Pelkkä stressi yleensä aiheuttaa niin kuin nukahtamisvaikeuksia, mutta jos on taas liian aikaista heräämistä, niin siellä on usein jotakin muuta taustalla myöskin, siis ei enää pelkkää stressiä. Okei, joo, kiinnostavaa. Sitten täällä olisi tällainen kysymys niin kuin kuukauden eri vaiheista, että miksi ne vaikuttavat unen kestoon. Eli ilmeisesti kysyjällä käy niin, että kuukauden sisällä niin unen kesto vaihtelee. Joo, unen kesto voi vaihdella todellakin sekä naisille että miehille. Naisilla tietysti kuukautiskierto, jos on niin kuin on vielä fertiilikäinen nainen, niin kuukautiskierto voi vaikuttaa siihen. Tätä on aika paljon tutkittu ja on katsottu ihan, että liittyykö se jopa kuun kiertoon tai mihin se liittyy. Tosiasia on, että se unen pituus ja myöskin unen laatu, niin siinä on todettu vaihtelua kuukauden eri päivinä. Niitä syitä ei tarkkaan niin kuin tiedetä. Sitä kuun kierron yhteyttä on tutkittu ja tilastollisesti siinä ei ole niin kuin selvää tilastollista yhteyttä, mutta me tiedetään, että ihmiset on eri tavalla herkkiä ja toiset ihmiset esimerkiksi täyden kuun aikana nukkuu huonommin kuin toiset. Tarkkoja syitä ei todella tiedetä, mutta tämä ilmiö, mitä tässä kysyy, niin se on ihan selkeästi todettu, että näin voi olla. Joo. Ja sitten täällä olisi tällainen, että mistä johtuu jatkuvat painajaiset, erityisesti valveunimaiset, jossa tiedostaa olevansa unessa, mutta josta ei niin kuin pysty herätä? Joo. Eli nyt jos ajatellaan yleensä unien näköä, niin unien näköhän on niin kuin tervettä ja unien näkeminen liittyy muistiin tallentamiseen. Erityisesti taitomuisti ja tunnemuisti on riippuvaisia unien näkemisestä ja liittyy läheisesti siihen nopeiden silmäliikkeiden unen eli REM-unen. Painajaiset on tietyllä tavalla, ne voi olla epäonnistunutta unta sillä tavalla, että se on niin voimakas, että se sitten herättää. Mutta painajaiset kanssa sitten viittaa siihen, että on jotakin kriisitilanteita tai asioita, joita prosessoi. Nyt me ollaan esimerkiksi COVIDin aikana tutkittu sitä kansainvälisessä yhteistyöprojektissa, semmoisessa ICOS-projektissa. Ja siinä on todettu, että painajaisunien näkeminen on selvästi lisääntynyt nyt COVID-aikana myöskin. Ja sitten kysyjä viittaa kanssa näihin osittain tämmöisiin niin kuin valveuniin tai tiedostettuihin uniin, ja silloin puhutaan vähän samasta kuin niin sanottu lucid dreaming. Eli ihminen pystyy tämmöisessä tilanteessa niin kuin osittain myöskin jopa ohjailemaan niitä uniaan. Ja se on tavattoman mielenkiintoinen asia, ja nyt me parasta aikaa tutkitaan sitä Helsingin yliopistossa, että miten näiden lucid dreamingin laita on nyt COVID-aikana ja on viitettäisiin, että jotkut ihmiset on hyvinkin paljon niin kuin näkee niitä. Ajatellen, että osittain tietoisia unia tai valveunia, niin niissä on ero. Joillakin ihmisille ne sanotaan, niin kuin onnistuu helposti ja niitä on usein. Toinen ihminen ei ikinä onnistu semmoiseen. Ja jälleen, että mistä on kyse, on vaikea sanoa. Siis painajaisiahan liitetään, että unien näkeminen ja painajainen tietyllä tavalla on valmistautumista tuleviin niin kuin tilanteisiin ja tuleviin uhkatilanteisiin. Se on tämmöinen Turun yliopiston unitutkijoiden hypoteesi, mikä on saanut aika paljon niin kuin jalansia maailmalla. Joo, voiko se liittyä siis ihan tämmöiseenkin evoluutiopsykologiseen, että valmistautuu niin kuin uhkiin? Joo, nyt kun katsotaan unien merkitystä kaiken kaikkiaan, niin se liittyy aika paljon just sanotaan evoluutioteorioihin ja psykologiaan. Ja, niin kuin, koska unien näkeminenhän on niin kuin sanotaan, että on tavallaan niin kuin ainoa niin kuin ajan kohta, jolloin ihminen voi olla niin kuin luvallisesti hullu, täysin hullu. Ja niillä on suuri merkitys ihmisen kokonaisterveyteen, paljon suurempi kuin mitä me varmaan tänä päivänä tiedetäänkään vielä. Joo, todella mielenkiintoinen aihe. Ja seuraava kysymys täällä olisi tällainen, että jos uni on herkistynyt pitkittyneesti uupumustilan takia, ja täällä kysyjällä on kertoa, että taustalla on ahdistuneisuushäiriöitä ja välillä myös masennusta, niin että hänellä sitten työstressi vie herkästi uneen.
Ja hän on nyt opintovapaalla elpymässä ja uni on pitkälti korjautunut, mutta töihin paluu pelottaa ja pelottaa, että se uni häviää taas ja ahdistusta ja masennustakin on hoidettu. Niin voisiko tällaisesta kierteestä jotenkin niin kuin päästä ja palautua? Joo, nyt tarkkaan ei voi sanoa, mutta kysyjän tässä kysymyksestä tulee mun mielestä niin kuin esille se, että kyseessä voisi olla niin sanottu sympatikotoninen ihminen, siis sellainen ihminen, jolla sympaattinen tahdosta riippumaton hermosto on niin kuin vilkkaasti toimiva ja on tietyllä tavalla ylivireinen ihminen. Ja tällaiset ihmisethän on juuri niitä tunnollisia herkkiä, jotka toisaalta voi aistia ympäristöään herkästi, eli saattaa sitten pienistäkin äänistä häiriintyä ja on vaikea nukkua. Ja jos työssä on stressiä tai huolia tai jotakin muuta, niin se helposti häiritsee sitä yöunta. Nyt tämmöisestä pääsee kyllä yli. Jälleen se on helpommin sanottu kuin tehty. Eli tässähän olisi ideaali se, että ihminen itse ymmärtäisi, että nyt, että mä oon niin kuin nyt eliitti, että mä oon sitä niin kuin parasta työntekijäaineistoa. Mutta kun ongelma tulee siinä, että vaikka kuinka olisi niin kuin sitä parasta aineistoa, niin tämä herkkyys johtaa siihen, että se uni häiriintyy. Ja kun uni häiriintyy, niin silloin taas uni ei tee tehtäviä, eli se ei elvytä. Ja kun se ei elvytä, niin seurauksena on se, että tulee päiväaikaista uupumusta. Ja nyt jos on unettomuutta ja uupumusta, niin se on tietysti huono yhtälö, koska silloin vaikka on väsynyt, niin ei pysty usein nukkumaan edes päivälläkään. Vaikka väsyttää, niin ei pysty nukkumaan edes päiväunia. Ja jos sellainen jatkuu hyvin pitkään, niin meillä on ihan näyttöä siitä, että silloin muun muassa aivojen puhdistautuminen on huononeet. Eli niin sanottu glymfaattinen kierto aivoissa huononee ja aivoihin alkaa kerääntyä erilaisia kuona-aineita, joka sitten edelleen huonontaa sitä aivojen kykyä käsitellä sitä asiaa. Eli miten tässä pääsee ohi, niin on jälleen se, että prosessoidaan, käsitellään niitä asioita, puhutaan toisten kanssa, tarvittaessa voidaan hakea apua joltakin toiselta ihmiseltä, asiantuntijalta, sairaanhoitajalta, kenties jopa psykologilta. Ja sitten se liikunta ja terveellinen ravitsemus ja muut puolet siihen apuun. Tämä on tavattoman yleistä, erityisesti tunnollisilla lahjakkailla naisilla. Joo. Ja sitten olisi vielä tällainen kysymys, että miten unettomuuteen liittyvää yösyömistä voisi hillitä? No jälleen, nyt mennään yösyömiseen, niin on se, että on uneton, nukkuu huonosti, niin siihen usein liittyy sitten se, että niin kun tulee niin sanottua hedonista syömistä, eli syödään vaikka ei enää olekaan energian puutetta, vaan että se on niin kun syödään siihen mielihyvään. Mutta nyt tämmöinen yösyöminen, mikä usein liittyy unettomuuteen, niin voi olla, kyseessä voi olla myöskin niin sanottu unenaikainen erityishäiriö, eli parasomnia. Eli on olemassa ihan semmoinen nocturnal, niin kuin yöllinen syömishäiriö ongelma. Eli ihminen havahtuu hereille ja saattaa kävellä jääkaapille ja sitten syö sitä ja aamulla sitten huomaa, että on käynyt taas siellä jääkaapilla syömässä. Se on tavattoman suuri ongelma. Se kannattaa diagnosoida, onko siinä kyse, koska pahimmillaan se on semmoinen, että mullakin on ollut potilas, että sitten on, kun tämä on paljastunut, niin on laitettu lukko jääkaappiin. Joo. Mutta sitten unissa niin tämä henkilö niin kuin tajomatta niin rikkoo se, jopa sen lukon. Joo. Ja siihen voi vaikuttaa jossain määrin lääkkeillä. Ja sitten jossain määrin mahdollisesti jollakin psykoterapialla. Mutta siis kyseessä ei ole mikään niin kuin varsinaisesti mielisairaus. Se on, kuuluu mahdollisesti luonteeltaan niin sanottuihin siis parasomnioihin, eli unenaikaisiin erityishäiriöihin, joka voidaan diagnosoida ja sitten toivon mukaan hoitaa, koska se on tietysti paitsi unettomuuden syy, niin myös voi olla sitten merkittävänä syynä lihomiseen. Aivan. Joo, tässä oli meidän yleisökysymykset, niin tähän loppuun mä voisin kysyä sulta, että minkälaisia terveisiä sä haluaisit lähettää ihmisille, jotka kärsii erilaisista unihäiriöistä? Nyt jos kärsii unihäiriöistä, niin mä sanoisin just se, että toivon mukaan terveyskeskuksessa ja työterveyshuollossa ja muualla, niin ymmärretään, että mistä on kyse. Jos ihmisellä on se tunne, että sitä jotenkin niin kuin vähätellään tai muuten, niin kannattaa kyllä hakea sitä apua. Eli mä itse olen toiminut unettomuudesta kärsivien potilaiden kanssa siis yli 30 vuotta. Ja tulee kyllä selkeästi mieleen
ihan yliopistosairaalatasolla vielä 1990-2000-luvulla, eli kun siellä niin kuin korkean tason kollegat, lääkärit niin kuin toteavat, että hei Markku, come on, että eihän tuo unettomuus ole mitään, että kuvittelet vain, että sille kannattaisi jotain tehdä. Ja tästä ei ole aikaa kuin 30 vuotta, siis, eli sanotaan rohkeutta kysyä ja hakea apua. Ja toisaalta ymmärrystä se, että meillä terveydenhuollossa on vielä paljon parantamisen varaa, että me ymmärretään, kuinka tärkeää uni on. Siis hyvä unihan on itse asiassa niin kaikkein tärkeintä. Se on tärkeämpää kuin liikunta. Se on vähintään yhtä tärkeää kuin ravitsemus. Jos ajatellaan, mitä ihminen tarvitsee eniten, niin on riittävästi juotavaa, ja että nestetasapaino pysyy kunnossa. Mutta seuraavaksi tärkeintä onkin sitten uni. Eli ihminen voi elää syömättä kuukausikaupalla periaatteessa. Ja ihminen voi elää, vaikka ei ole tehnyt yhtä ainutta lenkkiä moneen viikkoon, tai jopa kuukauteen, tai jopa vuoteen. Mutta kukaan ihminen ei elä pitkään ilman unta tai ei elä hyvin. Siis uni on ehkä kaikkein tärkeimpiä perusedellytyksiä terveydelle ja hyvinvoinnille ja elämänlaadulle. Ja siitä huolimatta, jos mietitään, kuinka sitä vähätellään, niin rohkeutta vaan kaikille unettomille. Pitäkää puolianne. Joo. Tästä tuli sen verran vielä mieleen, että missä kohtaa se unettomuus ikään kuin muuttuu vaaralliseksi ja milloin voi vielä silleen vähän niin kuin hengitellä, että ei ole mitään hätää. Tämä on ihan okei, vaikka nyt pari yötä valvoiskin. Joo, no toi on tärkeä. Siis pari yön valvominen on ihan ok. Ja periaatteessa se uni on niin tärkeää ihmiselle, että ihminen kyllä huolehtii siitä, että nukahtaa. Että jos kärsii, siis ihminen, jota ei pidetä kidutuskammiossa, niin kyllä ei kuole siihen unettomuuteen. Sen takia, että se tulee väkisin, koska se on niin tärkeää. Eri asia sitten, jos käytetään kolmannen asteen kidutuksessa unettomuutta, ja sehän on yksi tehokas keino kiduttaa ihmistä, eli ei anneta nukkua. Eli ei tarvitse pelätä siihen, että unettomuuteen kuolisi, mutta on todettu se, että jos nukkuu erittäin huonosti, erittäin vähän, niin jo tuommoinen viikon, parin viikon unettomuudessa aletaan havaita häiriöitä jo sokeriaineenvaihdunnassa, verenpainetasot alkaa nousta, alkaa tulla tulehdusreaktioita, sytokiinit nousee. Ja nyt kun me ollaan covidia tutkittu, niin meillä on jo nyt näyttöä tutkimuksellisesti, että ihminen, joka on kärsinyt pahasta unettomuudesta, sairastuu helpommin covidiin. Ja sitten jos on saanut koronatartunnan, niin ne, jotka on kärsinyt unettomuudesta, niin sairastuu siihen vaikeampaan muotoon. Ja tämänkin takia on syytä huolehtia siitä omasta univalvontarytmistään ja säännöllisestä elämärytmistä. Ja jos ei se tahdo onnistua tai kärsii siitä unettomuudesta, niin todellakin hakee siihen apua, koska se uni on todella tärkeää. Ja tosissaan mä sanon sitä rohkeutta sen takia, että jos tuntuu, että lääkärikunta esimerkiksi ei ota tosissaan, niin kyllä Suomessa nykyään on lääkäreitä, jotka myöskin ymmärtävät asian päälle. Joo. Kiitos Markku Partinen. Tämä oli äärimmäisen mielenkiintoista ja tuntuu, että oltaisiin voitu jatkaa keskustelua vaikka tunti tähän vielä päälle. Kiitos oikein paljon sulle ja kiitos meidän kysyjille näistä mielenkiintoisista kysymyksistä, jotka herätti keskustelua. Ja jos kaipaat apua unettomuuteen, niin suosittelen suuntaamaan Uniliiton verkkosivuille. Löytyy varmasti ihan googlaamallakin, kun laittaa Uniliitto. Ja Uniliiton sivuilta löytyy sitten muun muassa erilaisia uniyhdistyksiä, joiden kautta voi sitten löytää vertaistukea esimerkiksi. Kiitos kaikille kuulijoille.